Oon aiemmin testannut glögikuulat ja skumppakuulat, nyt sitten Halloween-kuulat, niinku appelsiini ja kola makuina, kuulostaa hyviltä mauilta. Täällä on niinku just kahta eri väriä, niin maistetaan molempia erikseen. Että tällainen musta. Joo, on tässä kolan makua ja hyvää sellaista. Ja sitten oranssi, eli luultavasti appelsiini. Joo, maistuu appelsiinilta ja hyvältä sellaisena, mutta sitten läpällä vielä tälleen molempia samaan aikaan. No ihan toimiva makuyhdistelmä tää molemmat samaan aikaan. On nää silleen aika 4/5 ja kyllä tää kola on vähän parempi kuin appelsiini, mutta kyllä nämä molemmat ihan mielellään loppuun asti syö. Ja niinku vertailuna on nää ainakin parempia kuin skumppakuulat, ehkä parempia kuin glögikuulat, alkuperäisiä vihreitä kuulia ei ehkä voita